esitän videon yllätyspusseista. Ja täältä tuli... Mitäs siinä lukee? Swedish Frille. Ja tällainen poni se on. Ihana yksisarvinen. Ja sillä on jäätelösepöysmerkki. Seuraava pussi. Ja täältä tuli tämmöinen yksisarvinen. Missä se? Swedish Shop. Ja katsotaanpas millainen se on. Jahas tällainen tuli. Ja silläkin on jäätelösepöysmerkki. Niin onkin. Pannaan se tuonne. Ja vielä viimeinen pussi. Mikä sieltä tulee? Ja se on täysi arvoitus. Ja sieltä tulee Rainbow Dash. Ja sit hei! Heippa, Apple Bloom. Miten sinulla tänään menee? Ihan hyvin. Hei Luna. Hei, tulitte vai kaupunkiin? Joo, kyllä. Joten hei hei!